tapahtui eilisessä luukussa. Ja meidän 23. luukku on Time. No niin, tässä on Time. Maistaa, minkälainen suklaa tämä on. In hokkikalenteri. Moi Chris, moi ja Maxin Talvin tässä näin. Ja tänään on joulukuu 24. päivä, eli jouluaatto. Eli hyvää joulua teille kaikille. Toivottavasti olette nauttineet tästä In hokkikalenterista. Ja tätä oli kiva tehdä. Mutta joo, eilen oli 23. päivä ja me maisteltiin daimipötköitä, mikä se oli daimia. Tänään, kun on joulukuun 24. päivä, elikkäs jouluaatto, elikkäs avataan viimeinen luukku tästä hienosta tonttulakista, jossa on viimeinen lappu. Ja se on tämmönen, ja meidän viimeinen luukku on Plain Blasters ja kookosvesi. Mitä ihan? Elikkäs kaksi tuotetta tulee tähän viimeisen luukkuun. Elikkäs Plain Blasterit ja kookosvesi. Koska tämä on vähän spesiaalimpi, koska tässä tulee yksi tuote lisää. Koska miksi ei? Tää on Inhokin kalenteri. Ja tässä on tarkoitus maistaa teidän karkkeja. Ottaa inhokkiherkkuja, juomia. Nyt on sitten tämä aika. Eli otetaan ne tästä hienosta pussista. Kookosvesi. Tämmönen. Ja Plain Blasterit. Joo, ja nämä kaksi tuotetta maistetaan. No niin, ensimmäisenä maistetaan Plain Blasterit ja sitten viimeisenä kruunaa kookosvesi. No niin, ensimmäisenä Plain Blasterit maistetaan. Tässä on kolme makua tässä. Tässä oli kolme makua tuossa purkissa, eli sininen, punainen ja en tiedä, varmaan musta kai. Joo, on tää musta. Eikäs kolme makua maistetaan. Ensimmäisenä maistetaan punaista. Ketä on makuun? Strawberry. Ja nyt saatiin tämä punainen strawberry tämä auki. Nyt maistaa. Yes. No niin, mä sain tämän pahan maku pois. Ja nyt mulla on suussa tää strawberry vielä, mutta yritän saada nopeasti pois tästä suusta. Jos mä saisin tämän nieltyä, tai siis imeskelyä tämä pois.
No niin, nyt mä sain tuon Monsikan. Tämän Plain Blasterin alas. Ette nähneet, koska ulos tuli vähän pimeätä, piti laittaa valot päälle. Ja sitten mä samalla syödä se loppuun asti. Mutta joo. Ja nyt me maistetaan sinistä. Nyt näkee varmaan paremmin. Sinistä, tämmöstä. Joo. No tämmösiä pikku pallereita nää karkit. No niin, katsotaan minkälainen niitä on. Tämä sininen on vielä parempi. No niin, nyt mä satoin pahan maun pois tuosta suusta. Ja nyt on tällä hyvä makuisuus. Ja nyt mä yritän saada tämän alas. Nää on oikeesti niin kirpeitä nää karkit, nämä Plain Blasterit. No, hyvin. Nyt tuli taas paha maku suuhun. Kidun täällä aivan paljon. Joo. Yes! Nyt mä sain tämän alas. Tämän sinisen. Ja meidän viimeinen maku on sitten musta. Tämmönen. Joo, vielä tämän alas. Katsotaan mikä maku tää on. Tavisti lakritsi. No ei, nyt se on täällä suussa. Hyi. Nyt saatiin nämä Plain Blasterit syötyä. Ja tälle Plain Blasterin arvosanaksi annan 2/5. Nämä ei ole hyviä, koska nämä karkit oli aika pahoja. Ja joo. Tälle 2/5. Mutta seuraavaksi maistetaan sitten kookosvesi. Ja joo. No niin, nyt me maistetaan kookosvettä näin viimeisessä kohdassa. Ja joo. Tästä pullo vaan aukeaa sitten pohjamaan kautta. Joo, oottakas vähän aikaa. Mä aukasin tämän nyt. Kiitos kun ootte jakson katsoa tää Inukki-kalenteria. Ja nytten pohjamaan kautta juuaa tää kookosvesi, koska mä haluan tehdä tämän teille, koska te aloitte nää, koska minä kärsin. Ja kiitoksia teille, ketkä on jakson katsoa tätä Innokki-kalenteria loppuun asti. Pohjelman kautta ja kiitoksia. Otetaan vaan pohjelman kautta. Mä olisin vaan maistaa mitä tuolla. Mä maistan sitä kookosvettä ja hyi. Pohjelman kautta. Kiitoksia.
ei enää. Ei. Tää kookosvesi maistuu ihan kamalalle. Tämä näin. Ei enää tätä. Tälle arvosanaksi tulee 0/5. Ei jatkoa. En suosittele. Hyi vitsi. Se oli aivan kamalaa. Mutta joo. Hei, kiitoksia kun otti jakson tätä katsoa tätä ihmiskalenteria. Hei, kuten muistatte, kun sanoin silloin ekassa lukussa, että me tullaan laskemaan nämä kaikki arvosanat, mitä mä oon antanut tästä innokekkaista lähti, eli tästä tulee lista, tänne näin. Tässä oli iso lista, oh my god, tässä on hirveästi listoja. Tossa näette kaikki karkit, mitä ollaan maistettu tämän innokekkakalenterin parissa. Jotta mä oon itse laittanut tähän näin, laskenut nämä tulokset, jotta mä en tiedä miten paljon on tullut, koska mä vasta editoin nuo, mutta tuon verran pisteitä on tullut aika paljon kyllä. Tai en mä tiedä, paljon tai vähän tullut pisteitä, mitä mä laskin. Elikkä siellä on ollut aika paljon 0/5 ja 1/5, mutta aika paljon on ollut 5/5, ainakin pari tai kolme. Mutta hei, tossa on aika pitkä lista. Mä en tiedä paljon on tullut, mutta hei, tässä vaan näette koko ajan vieressä. Mutta hei, menkää pois. Jos menkää pois, no hyvä. Hei, noin paljon pisteitä tuli. Se on aika paljon ne pisteet, mitkä tuli tuohon. Mutta hei, me emme näe sitten huomenna, vaan me näemme sitten viimeistään uuden vuoden aattona, eli viimeinen päivä joulukuuta, jos tulee parhaat palat. Hei, silloin nähdään. Se olisi saanut tässä näin. Me näemme sitten ensi videossa, en tiedä milloin, mutta kuitenkin nähdään. Minä pidän vähän taukoa täällä YouTubessa. Kiitoksia, kun olette jakson katsoa innokekalenteria. Minä kiitän ja kuittaan. Mä pidän vähän taukoa täällä YouTubessa, että mä saan vähän levätä täällä. Levätä YouTubessa, että ei tarvitse enää joka päivä videota. Mä pidän vähän taukoa, en tiedä milloin me nähdään. Mutta mennään kuitenkin ensi videossa. Se olisi Sauli tässä näin. Kiitoksia kun olette jaksanut katsoa tätä innokekalenteria. Minä oikeasti arvostan sitä, mutta mennään sitten ensi videossa. Se olisi Sauli tässä näin. Se olisi jäästi. Moikka moi! Noin niin joo. Tässä on näitä plain plastic kokosvettä. Nää oli aika pahoja, en suosittele kellekään. Mutta mennään sitten ensi videossa. Moikka moi!